Hello, hello! Nyt mulla on teille kova juttu. Superpesula.fi. Siinä on palvelu, joka hoitaa kotitalouksien ja yritysten pyykin pyykinpesun. Ne tulee ja noutaa kaiken ja palauttaa sovittuna aikana huippukuntoisena. Yrityspuolella superpesula.fi on keskittynyt erityisesti pieniin ja keskisuuriin hotelleihin sekä myös Airbnb-majottajiin. Superpesula palvelee yrityksiä koko Etelä-Suomen alueella, ja jos olet kiinnostunut yrityspuolen palveluista, niin lähetä meiliä Superpesulaan ja pyydä heiltä tarjous. Kotitalouspuolella ja kertanoudoissa Superpesula palvelee pääkaupunkiseudulla, ja homma toimii näin. Mä menen superpesula.fi-sivuille, klikkaan täältä Noutopalvelu, sen jälkeen tilaan Noutokalenterista mulle avautuu tähän vapaiden aikojen kalenteri. Ja heti kun on ensimmäinen vapaa-aika, mä voin sen klikata. Se olisi tänään kello 20-21. Mä klikkaan sen ja varaan sen sitten ohjeiden mukaan. Ja se tarkoittaa sitä, että kahdeksan ja yhdeksän välillä tänne tulee nouto. Mä heitän pyykit sinne. Ja kun pyykit on valmiit, mulle soitetaan, että milloin sopisi sulle palautus. Superpesulalla on joka kuukausi erikoistarjous. Ja huom! matoille ilmainen nouto ja palautus kehä kolmosen sisäpuolella. Ja sitten jos vielä käytät koodia puopolo, niin saat miinus viisi pinnaa hinnoista. Superpesulalla on oma yhteyshenkilö, joka vastaa erittäin ripeällä aikataululla, jos kysymyksiä tulee. Käy tsekkaamassa muun muassa kuukauden tarjous ja muut tiedot osoitteesta superpesula.fi. Hello, hello! viikon viisasteluklubi käyntiin pitkähkön tauon jälkeen. Tervetuloa kansanedustaja Onni Rostila ja yhteiskunnallinen tarkkailija plus podcastisäntä Otto Juote. Kiitos. Tervetpa, terve. Meillä on ollut tässä siis kommenttikenttä täyttynyt kysymyksistä, että missä viipyy viisasteluklubi. Tässä on ollut vähän pidempi tauko sen takia, että meillä on sattunut menee aikataulut ristiin. Mutta aina se sieltä tulee viime kädessä. Kyllä, kyllä. Joo. Sä voit loppujaksosta sitten huutaa sellainen niin kuin Russell Crowe gladiatorissa, että are you not entertained? <laughs> Mutta hei, <laughs> mä haluan, haluan tehdä pienen mainoksen. Mun tube löytyy kautta aikaan ensimmäinen englanninkielinen laita. Haastattelin brittiprofessori Matthew Goodwinia muun muassa massasiirtolaisuudesta ja eliittiluokasta ja niin edelleen. Okei. Okay. Ja tota äh, <coughs> tota äh, tosiaan niin teen sitä äh, Suomen nostos podcastia sen voi äh, löytää hakemalla vaikka Spotifysta äh, sanalla Suomen nostatus, niin sieltä se Suomen nostatus podcasti löytyy. Te, Olen, onko sen siis nimi Suomen nostatus vai? Äh, se nimi on Suomen nostatus, eli ei, ei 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 tota no status. Kirjoitaukse nostatus. -tus. Nostatus. Osamme tavata. Jo. n O S T A T U S eli nostatus meneksi noi? noin? Se Hyvin menen. pitkälti mahdollisesti noin <laughs> Joo. <laughs> joo. Täytyy että... ehkä kysyä Tuomakselta vielä. Että... <laughs> eee, joo, <laughs> joo, eli sitä kanssa ja sitten viidesvalta on toinen, eli sitäkin äh, kuunnelkaa ja tilatkaa. Ja, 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 tota, mikä, se eka, palautu... eka, mikä se ekan nimi oli? <laughs> se oli Suomen nostatus. nostatus oli se. Joo. <laughs> joo, <laughs> <laughs> joo. Ja sitten asian oikea laita <laughs> <laughs> löytyy minun kanavaltani. <laughs> <laughs> Minäkin olen siis käynyt, käynyt siellä, siis käytiin paljon anglismeja, mutta se ei ollut <laughs> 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 <laughs)> kokonaan englanninkielinen. Joo, kieli. ja kutsutaan myös jatkossa. Joo. No mäkin sitten voisin mainostaa itseäni, että jos jollakulla on, nyt kun pikkujoulukausi alkaa, mä oon tosi hyvä juontaja, kannattaa tilata mut juontamaan pikkujoulut esimerkiksi, tai seminaaripäivät, jotain semmoista. Sama se mulla on, kunhan sitä maksetaan, Mulle niin. ei, mulla ei ole mitään väliä, mikä tilaisuus on. Joo. Tiedätkö päiväkoteja? <laughs> Joo, en ole vielä sinne, sinne asti ennen päässyt. Mutta no. hei, meidän aiheita tänään, Trumpin salamurhayritys numero kaksi. Se on tosiasia, tapahtu siis viime yönä, eli kun me nyt nauhoitetaan, nyt on maanantai, niin se oli sunnuntai maanantai, ei kun illalla, se oli eilen illalla Suomen aikaa. Sitten otetaan jälleen kerran Ylen leikkaukset esiin, ja mä voisin kommentoida Purran haastattelua ykkösaamussa, ja tota, sitten meillä oli vielä eheytyshoidostakin jotain tulossa. Mutta tämä Trumpin salamurhayritys numero kaksi, eli sehän tapahtui eilen illalla, me tässä vaiheessa nyt ei tiedetä siitä mieletöntä määrää yksityiskohtia, mutta ak seiskalla joku yritti ampua 57-vuotias mies, joka on ilmeisesti demokraattipuolueen jäsen, ainakin joskus, joskus ollut, ja sitten tota, hän on vankka, vankka Ukrainan tukija Ja sitten mä mietin tässä vaan sitä, että onko tämä Trumpille edullinen tapahtuma? Kyllä mä uskoisin, että se on. Niin, mutta... Niin jälkiin. Siis se, että hän ei... ei Jäi eloon, niin totta kai. Eli eloon on hänelle edullista, joo. <laughs> Äh, mutta siis siinähän on kuitenkin, ensinnäkin tämä avaa, no okei, nyt kun tiedetään, kuka se tekijä on, että se on noin selkeästi demokraattimyönteinen, niin tämä ei ehkä avaa, mutta jos se ei tiedettäisi, niin se avaisi täydellisen mahdollisuuden levittää semmoista salaliittoteoriaa, että Trump on tilannut tämän äh, itselleen siis näyttämään siltä, että hänet yritettiin jälleen kerran salamurhata. Koska nyt tässä tapauksessa oli tavallaan epätoivoinen hölmöyritys kolmen ja puolen sadan metrin päästä niin, tavallaan, että sulla ei ole oikeastaan mahdollisuuksia edes, aika huonot mahdollisuudet saada osumaan mm. niin, Eikä se nyt niin mahdoton laukaus niin. ole, että kyllä ei. muistelen, että, että tota, ihan siellä armeijassakin on osuttu tuollaiseen maaliin 300 metristä aika helpostikin. Joo. Ai, joo. Ja okay, jos no. ihan saa spekuloida hmm. juuri tällä aspektilla asiasta, niin kun se tapahtumapaikka oli ilmeisesti Trumpin golfkenttä tai vastaava, mm. niin silloinhan sä, sä voit niin kuin hyvässä lykyssä, päästä tilanteeseen, että sitten se golfpallo onkin lähempänä sitä pusikkoa. Eli mehän ei tiedetä, että oliko tämän kaverin idea se, että se olisi pystynyt ottaa sen laukauksen lähempää. Mutta tuota, niin, eli niin. yritys muusta joka tapauksessa niin sinänsä ei voida sanoa, etteikö se olisi vakavasti otettava. Niin, mutta tähän näyttäytyy nyt sitten kuitenkin, kun hänellä on taustalla tämä yksi korvaan ampuminen jo, mm. niin tämä näyttäytyy sitten aika silleen että business as usual, että ei tästä nyt... Ehkä synny niin isoa meteliä sitten niin. kuitenkaan. To toisaalta niin. mä ehkä itse näkisin niin, että koska siihenkin kiinnitettiin huomiota, että se aika nopeasti pyyhkiyty pois siitä julkisesta keskustelusta ja huomiosta se edellinen kerta, mm. niin tämä nyt kun tulee vielä toistamiseen, niin tämä mm. ehkä alkaa jo vahvistaa ihmisten mielissä, että ei hemmetti, että ne yrittää oikeasti tappaa sen. <laughs> Keitä ikinä niin ne sitten ovatkaan, mutta ainakin jotkut yksittäiset Joo. hullut. Niin ainakin muista ne väitteet semmoista niin stokastisesta väkivallasta, niin vaikuttaa jotenkin vähemmän pähkähullulta. Tämä oli, tämähän, se on? stokastinen väkivalta oli hyvä, koska eikö se ollut se, että, että siis ei pystytä osoittamaan. Meillä ei ole mitään näyttöä oikeastaan, että väkivallan teko johtuu tekijästä A. Joten me arvataan, että se johtuu tekijästä A ja sanotaan, että tämä on stokastinen päättelyketju. <laughs> <tosan> e, joo, mutta siis se voi välillä olla ihan hyväkin päättely, että, että se, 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 sehän tässä ehkä jossain määrin edellyttää sitä, että e, salainen palvelu vaikka ei olisi tehtäviensä tasalla ja ehkä tämä nyt ei ainakaan näytä siltä, että he nyt erityisen hyvin siellä tällä hetkellä vetävät, Ett, että mm. jos ampuja pääsi tällä kertaa, e, oliko se nyt reilun 300 metrin päähän, niin ei tämä nyt ihan valtava parannus ole siihen viimeiseen salamurhayritykseen. Vaikka siellä vahdittiin johto itse asiassa, sehän ei ole enää sama johtaja, joka oli silloin edellisellä kiekalla, koska hän sai potkut. Joo. Mm. Ää, niin. Mutta edellinen, mä muistan stokasti sen väkivallan siis tästä, tästä tota, kravatista. Siis toi, mikä se kravatti oli siis? Pesukarhu. Pesukarhu kravatti. Mm. Se oli kuulemma stokasti sen että pääteltiin, että kun se Oulun isku tuli silloin vähän aikaa sitten, mm. tää, tota, maahanmu sitä maahanmuuttajaa Puukotettu. puukotettiin, puukotettiin mm. siellä, niin. niin, silloin tehtiin päättelyketju näistä... Ää, hallituksen I... ra rasismin myönteisyydestä ja tää, tää, päät, siihen, siihen väkivallan tekoon siellä Oulussa. Ja tämä päättelyketju oli Tuija Saresman mukaan stokastista väkivaltaa. Joo. Koska ei voida suoraan osoittaa, että se johtuu äh, tuosta hallituksesta, mutta meillä on erittäin hyvä syy olettaa, että se johtuu hallituksesta. Tässä pitää huomioida, että se on hyvä syy siinä tapauksessa, että, että, että tue hallituksen toimia. Niin. Mutta se niin sitten se ei ole enää hyvä syy. Joo. Siis tämä on totta, että tämä stokastinen väkivalta tai terrorismi, niin tämä liippaa hyvin läheltä sitä tämmöistä yleisempää, että vihapuhe johtaa tekoihin teoria, missä on omat ongelmansa eittämättä. Mutta sitten toisaalta minusta mielenkiintoista on just se, että jos olisimme niin kuin uskovinamme tätä stokastisen väkivallan ja terrorismin sitä, putkea, niin, kyllä minusta silloin olisi hyvin, hyvin vahvat perusteet ajatella, että nimenomaan Donald Trumpin kohdalla se, se niin kuin teoria jollain tavalla sitten pätisi, koska Trumpista on kuitenkin tässä viimeisen, mitä mä sanoisin, seitsemän, kahdeksan vuotta, niin kuin jatkuvalla syötöllä maailman suurimpien mediatalojen toimesta niin kuin veivattu siis sellaista aika säännönmukaisesti että tämmöistä, niin kuin Trump on uusi Hitler, kaikki kuvasto on rakennettu siihen malliin, autoritäärinen, diktaattori nousee, diktaattori ottaa vallan. Eli siinä mielessä, jos ol, o, o, haluaa uskoa tämmöisen stokastisen terrorismin niin olemassaolemiseen, niin musta se Trumpin pointti, minkä hän taisi itsekin siinä viime viikon väittelyssä esittää, on se, että, että tavallaan, siis omaan epämääräiseen tyylinsä, mutta joka tapauksessa, että. että tämmöiset puheet hänen poliittisilta vastustajiltaan mediassa ja demokraateissa, mm. niin nämähän ovat omiaan herättämään semmoisia ajatuksia yhdysvaltalaisissa, että eikö olisi vaan no, hyvä, ei se... hyvä, että joku meni ampumaan sen. Joo, että... ei, se, ei se mikään mahdoton ajatus ole. vaan näissä häiritsee aina se, että nämä esitetään ikään kuin tieteellisinä, Joo. että annetaan keksitään tällä nyt joku kiva termi, kuten stokastinen päättelyketju mm, tai mikä ikinä mm, olikaan, mm. Ja, ja näin me saadaan kuulostamaan se vähän samantyyppiseltä kuin joku termodynamiikan toinen pääsääntö, mm, e mm. että tämä on niin kuin oikeaa tiedettä. Loppujen lopuksi kysymys on siitä, että se väkivallan teko, joka oli Oulussa, tai väkivallan teko, joka kohdistui Trumpiin, sen täsmällisten syiden selvittäminen on mahdottomuus. Ja silloin pitää sanoa, että me ei tiedetä. Meillä ei ole tietoa, mutta se ei ole vastaus. Pitää keksiä jotain. Ja sitten keksitään jotain, mutta kun ei ole oikein hyviä kunnollisia, ei ole mitään kunnollista näyttöä sen tueksi, niin keksitään termi, joka kuulostaa hienolta. Ja that's it. Öö, niin, mä mietin sitäkin, että, että jos ikään kuin ottaisiin ihan kirjaimellisesti sen totena, että mitä vaikka se, CNN on sanonut Trumpista, <coughs> tai joku muu niin demokraatteihin kallellaan oleva yhdysvaltalainen media, ja, ja sitten jos hän todella on niin uhka demokratialle ja Yhdysvalloille, ja, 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 ja tota, saattaa laukaista ydinsodan ihan koska tahansa, niin eikö se olisi jopa suorastaan niin velvollisuus sitten aktiivisesti hänet pyrkiä salamurhaamaan ihan kenen tahansa kunnon mm. amerikkalaisen toimesta? Niin, mutta toisaalta John F. Kennedy yritettiin murhata. Yritin tietenkin sanoa, että Ronald Reagan yritettiin salamurhata. Barack Obama yritettiin salamurhata. Jopa Joe Bidenia kohtaan on tehty salamurha-suunnitelmia. Niitä on viety ihan loppuun saakka, onnistuttu viemään. Ja kuinka monta Yhdysvaltojen presidenttiä on yritetty salamurhata? <coughs> on tässä <coughs> <siitä>. tässä <coughs> tietysti niin kuin se olennainen kysymys on <coughs> se, että öö, ei välttämättä se, että löytyykö Yhdysvalloista nyt joku epävakaa yksilö, jolla on käsy, pääsy käsiaseisiin. Se, se, se on varmaan niin kuin sellainen, varmasti löytyy. Äh, mutta se, että missä määrin se ikään kuin suojelukoneisto tekee työnsä viimeisen päälle, niin siellä, <tuh> sehän on se kysymys. Eli, eli, eli mä luulen, että sellainen järkevä teoria olisi siis se, että annetaanko stokasti sen väkivaltaprosessin ikään kuin tapahtua. Ja, ja se, että miten... Niin kuin Uh, tavallaan intentionaalista se on. Että et jos vaikka niin kun ei anneta, äh, nii, tavallaan niin, Tavallaan se, että ei, ei anneta niin kuin vaikka täyt, samanlaista suojaa. <räti> <risi> sama no, Su Suom suomen on tota, otto nää, että suojelen sua kommenttikentän kommentteja. kommentteilla. <läti> <sihdala> mä suomen sun sivistussanat. Niin. <läti> niin, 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 Joo, pahattelut. Ei, tuli tuli, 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 liian... Otto <läti> <läti> on liian, liian älykäs. niin, ei, ei siis... Mutta jatkat toki, mä kärsin sellainen, sellainen niinku viiden, viiden euron sanojen käyttö, niin se ei välttämättä Viesti vaan su suurta älyä. Ei. <tos> Tuosta... <tos> se, voi, se voi harhauttaa hetken aikaa, mutta. <coughs> joo. joo. E, niin, eli, eli vaan sitten se, että, että tota, e, jos otetaan vaikka salaisen palvelun se täysisuojelu pois, että ei tarvita vaikka samanlaista suojelua kuin vaikka Joe Biden saa, mm. e, niin sitähän voidaan perustella niin kuin sinänsä ehkä järkevältäkin kuulostavilla syillä. E, mutta ovatko ne to tosiasiassa ne syyt vai voidaanko sillä <coughs> tällaisella. Niin kuin, vaikka nyt kevyemmällä niin kuin laittimallin suojelulla, niin itse asiassa edesauttaa sitä mahdollisuutta, että hän vaikka sitten poistuu tästä maailmasta ennen niin. en vaalipäivää. Mutta siitä huolimatta tämän, tämän niin kuin päättelyketjun aukottomuuden tav tavallaan kyseenalaistamiseksi, totta kai me voidaan sanoa, että Donald Trumpin salamurhayritykset johtuu häntä vastaan, demokraattien häntä vastaan rakentamasta käsittämättömästä paholaiskuvasta. Mutta yhtä hyvin voidaan sanoa, että ne johtuu hänen itsensä itse käyttämästä retoriikasta, joka ö, synnyttää ihmisissä vihaa ja katkeruutta. Ja sitten näin ollen se on se tekijä, joka saa aikaan tämän yksittäisen mm. hullun laukeamista. Siis la niin. no, Joo, niin. just näin. Näkökulmaeroja. Niin. Esimerkiksi se, että jos jonkun vaikka Jammu Siltavuoren olisi vaan päästänyt vapaasti sinne niinku muiden vankien keskuuteen ilman niin mitään niinku tällaista... Ä, tarkkailua tai, tai, sen enempää niin kuin miettimättä, että voisiko joku vanki vaikka tehdä hänelle jotain. Niin kyllä mä sanoisin, että, että se on kyllä melko todennäköistä, että, että, joku, joku tekisi hänelle jotain. Kyllä. Mm. Ja, ja tota, se, että jos häne, häntä ei olisi vaikka mitenkään suojeltu tai eristetty muista vangeista, niin kyllä se minusta olisi ollut niin kuin aika melkein, melkeinpä hänen niin kuin tappamistaan tai pahoinpitelyään. Siitäkin huolimatta, että hän olisi varmaan siihen ansainnut. Mutta, mutta tota, kyllä tällainen prosessi minusta on ihan niin kuin perusteltu. Joo ja, ja siis, niin, jo. mutta ehkä o, se kulma, mistä Otto tätä lähestyy, on nyt juuri se, että sen lisäksi että on, on toki riidatonta, että on, on valtavasti sitä demonisointia, ja se johtaa näihin valtaviin niin kuin viha, vihaisuuden tunteisiin väestössä ja näin. Niin, niin sitten se kysymysmerkki tosiaan on se, että onko siellä nyt se salaisen palvelun henkilön suojaamisyksikkö nyt sitten Trumpin kohdalla, niin, että on, onko se tehtäviensä tasalla. Niin. Mä en osaa sanoa, tosiaan me ei tiedetä tästä viimeisimmästä keissistä, mutta se edellinen keissi, niin, niin sehän nyt kyllä vaikutti niin. siltä, ja aika riidattomastikin todettiin, mm. että siinä pallo pudotettiin melkoisen raskaasti. Mutta miet, miettikää, miten Ronald Reagan, miten hänen murhayrityksensä siis murha tapahtui, se kaveri käveli siis viiden metrin päähän Ronald Reaganista, ja ampu. Se on, Reagan ihan autoon piiloon, eikö niin, mutta sitten se osui osu kuitenkin ja sinähän sitten haavoittui hänen turomiehiään ja yksi, yks, tota, oliko se ulkoministeri vai kuka siinä sitten haavoittui pahastikin. Tai sitten John F. Kennedyäkin lähelle päästiin kuitenkin, tosi lähelle, että nämä salaisen palvelun turvaamistoimet, tuntuu pettävän, siis paitsi Donald Trumpin kohdalla, myös melkein kaikkien muidenkin presidenttien no, kohdalla. Joo, mutta hmm. ehkä semmoinen ero, että voisin kuitenkin kuvitella, että salaisen, salaisen palvelun toiminta pyrkii, ja kehittämään sitä, sitä, niiden aikaisempien kokemusten perusteella. Ja voisin veikata, että vaikka 80-lukuun verrattuna, niin, niin tota, ne turvallisuusparametrit ja kaikki muu niin pyrittäisiin tekemään. Jos mietittäisi vaikka silloin, kun Trump, Trump oli Suomessa, kun Trump oli Suomessa, niin tuollahan oli niin kuin suurin piirtein niin kuin viemärikaivotkin tarkastettu. Se saattoi oli semmoinen, että sä et päässyt niin kuin mitenkään käytännössä niin kuin varmaan 50 metriä lähemmäksi, siis edes silloin, kun se ajaa autolla. Ja, ja tota, ainahan me voidaan estää se kysymys, Kysymys, että, että, että tota, onko tehty tarpeeksi, no se edellinen yritys niin kuin mutta se on täysin jo todettu, että ei tehty tarpeeksi, tehtiin valtavia mokia. Ni, niin... Mutta siis ylipäänsä se logiikka tässä, se mitä mä vastustan, on se, että me annetaan jollekin, jollekin tapahtumalle selitys, jota me ei pystytä näyttämään toteen. Tämä samahan tapahtui siinä, siinä Britannian, Britannian mellakoiden yhteydessä, että annettiin selitykseksi, että se syy, miksi nämä ylipäänsä käynnistyi, oli tämä väärän tiedon levittäminen X. Mutta mut ei me ei, sitä tiedetä. Oliko se ei, se vai oliko se, oliko se oikean tiedon levittäminen perinteisessä mediassa? Mutta eihän sitä syytä yleensä anneta sen takia, että se olisi vaikka jotenkin erityisen niin selittävä tai kuvaava tai, tai jotenkin ymmärrettäisi sitä ilmiötä, vaan siis useinhan se selitys annetaan sen takia, että se kehystää sen, mm. sen ilmiön ja tavalla, milloin niin vain tietyt tulkinnat on, on mahdollisia toiset mm. eivät ole. Mm. Että jos sä sanot, että tata, tata, niin kuin vaikka briteissä on jotain far right, niin kuin thugs ja jotain niin kuin laita äärioikeisto, mitä ikinä Natsii. ekstremistejä, niin, niin tota, sehän ohjaa sen keskustelun sinne. Sittenhän me emme -hmm. etsi muita, muita ehkä niin kuin Ehkä kiusallisempia selityksiä. Tai syvällisempiä niin, selityksiä. Niin, mutta Edelleen tässä Britannian Joppa. tapauksessa kysymys on siis siitä, että. Etkö tuomitse että... äärioikeistoa? Miksi sinä et tuomitse? <laughs> ei, mutta yhtä heitä. hyvin äärioikeisto on voinut, kun siis. Se, että olkoon, sovitaan, että ne olivat äärioikeistolaisia, jotka meni ensimmäisenä huligani soimaan. Sovitaan, se, se pätee. Mutta ei me tiedetä, ajoiko ne sinne kadulle valheäksessä, vai ajoiko ne sinne kadulle tieto siitä, joka siis julkaistiin pikkusen myöhemmin, kun se valhe Aksassa, se julkaistiin siis Britannian iltapäivälehdistössä, että tämä tekijä, tällä tekijällä on ruandatausta. Nyt jos sä oot itse uusi natsi, joka vihaat sydämesi pohjasta kaikkia ulkomaalaisia, ja sä odotat hetkeä, että jumala, lauta, mä tuna, että, kun sä lautana sä Sitten sä luet lehdestä, että okei, että nämä pikkutyttöjen murhaaja on ruandalaistaustainen. Niin välitätkö sä siinä vaiheessa ihan kamalasti ensin mennä Googlesta katsomaan, että no onko Ruanda muslimienemmistöinen vai mikä maa se on, että nyt saatana loppuu, ja ryntäät kadulle, ja paat niin kuin muslim, muslimin, että siis moskeijan tulee. Niin me, meillä ei Tapa osoittaa, johtuuko se valheesta X vai jostakin muusta tiedosta vai näiden kombinaatiosta vai mistä. Mut se, yeah. Mutta se X-selitys annettiin ja se mm. siitä tuli niin sanottu mm. virallinen. Kyllä, Otto, kyllä. Ja, ja juuri jo. siitä syystä, minkä Otto just selitti minun mielestäni, että jos annetaan tietty selitys, ja sitä toistetaan se selitystä, sitten tulee virallinen selitys, kuten kuvasit, niin silloin on paljon, paljon vaikeampi antaa mitään muita kilpailevia selityksiä. Ei. Niistä ei tarvitse tavallaan enää puhua, koska se julkinen keskustelu ja asiantuntijahaastattelut ja kaikki muut pyörii sen ympärillä. Et mitä mitä on ne asiantuntijat, koska ne ei kysy sitä kysymystä, että okei, okay, te annatte tämän X-selityksen, niin. mutta meillä on olemassa vaihtoehtoinen ei, hypoteesi, ei, mutta, joka mm. selittää myös tämän saman tapahtuman. Kyllä. Mistä te tiedätte, että se ei ole tämä mm. vaihtoehtoinen hypoteesi, vaan se mm. on tämä, jonka juuri No mä voin vastata heidän puolestaan, ja mitä he eivät voi tietenkään sanoa ääneen, on se, että asiantuntijat ovat mukana juonessa. niin, tai, et. siis, he hyväksyvät sen tietyllä tavalla yksipuolisen kehystyksen, koska he itse hyötyvät mm. siitä, että heitä haastatellaan disinformaatioasiantuntijaa, ja monikulttuurisuusasiantuntijaa ja päällä, päällä, päällä. Mm. Ei siellä haastatella ketään semmoista ihmistä, joka voisi tulla sanoa, että niin itse asiassa tämä on, tämä on, lopputuote siitä prosessista, mikä on nyt 50 vuotta kestänyt tämän ennennäkemättömän yhteiskunnallisen kokeilun osalta, mitä kutsutaan massasiirtolaisuudeksi, ja, ja kansa on äänestänyt tätä vastaan niin kuin 20 vuotta putkeen, mitä ei ole tapahtunut, niin jotain varmaan jossain kohtaa alkaa paukkua. Niin, että, mutta tätä ei kukaan Sano. Niin ja siis että et, et ehkä se kiinnostava kysymys on se, että miten ne valikoituvat ne asiantuntijat ni, niihin tota, ohjelmiin, joita haastatellaan. Ei se, että ne on pölkkypäitä, kyllä nyt varmaan kuka tahansa järkevä ihminen huomaa siitä vähän seurattuaan, että hei, tässä on mitään järkeä. Hmm. Mutta sitten kuitenkin sinne valikoituu se, se tota, sama, sama tota, ä, porukka kommentoimaan ne ihan samat jutut ja, ja hmm. ne on aina ihan yhtä väärässä, koska he eivät mene sinne, ikään kuin sinne, asiaan. Totuuden, alku totuuden et Sitten saamme kuulla just sitä, sitä että et, et nyt, nyt, varmaan tämä nuorisokatuväkivalta selitetään sillä, että kun Riikka Puura nyt ei suostunut antamaan jotain käytösohjeita nyt sitten ylellä. Niin, Tä, niin. tämä on nyt se joo. prosessi. No tästä, tämä sen selittää. Uh -huh. että, joo, joo. tästä, Miksi persut haluavat tätä maahanmuuttajien katuväkivaltaa lisätä? Niin. On niin, että sinä tuomitsee äärioikeistoa. Mm. Päästään, sitä siis sitä joo, sitä otetaan Yle, yle tota, mm. ä, voidaan mennä noihin Yle muihinkin kuvioihin, mutta Ylen leikkaukset siis... Mitkä leikkaukset? Niin, se on, se on hyvä kysymys, Mit, mitkä leikkaukset? Mä voin mm. näyttää tuon tota sellaisen pylpyrä, mm. diagrammin tähän ruutuun nyt samaan aikaan. Eikö se niin, ole se... vielä Ylen oma? Mä en muista, oliko se Ylen oma, mutta se näyttää hienosti sen, sen aleneman, jota siis ei ole. Ja sitten, tota, niin kuin tällä leikkauksella, mitä nyt todella tapahtui, kohdistui Yleen, niin ne joutuu ehkä lopettaa jonkun podcastin. Se, ja se, se, myymään sen se, saaren. Niin. Ehkä ne joutuu myymään sen lomasaareen. Paitu, se lomasaari, joka siis, jonka kustannus oli vain, se oli kuulemma jonkun toimittajan mukaan siis äh, naurettavan pieni osa Ylen budjetista, eli siis vain 270 000 euroa äh, vuodessa tämän heidän virkistyssaarensa ylläpito. No on se aika paljon rahaa. Niin. Mm. Se tarkoittaa siis, mä laskin... On... isomilla isommilla yleisradioillahan on oma saaristo. Niin. Hän on vähän niin itse asiassa häpeällistä, niin. vaan tuommoinen saari pahainen. Pitäisi, pitäisi, pitäisi ostaa lisää niitä saaria. <laughs> niin, mutta se puol... 270 000 vuodessa tarkoittaa, että 1653 putkimies Patea painaa vuoden duunia ja maksaa yleveroa. Sitten saadaan Ylen tota virkistyssaari hoidettua. Joo. Mutta siis niin, tämä on, niin selitän nyt, saat täällä hallituspuolueen edustajana, että minkä helvetin takia. Mä siis on siis, No tässä Osa vastuussa. Ollen, ollen. On, niin, niin, Osava, että, siis, niin, että siis ensin sanotaan, että leikataan, leikataan. Siellä puhuttiin jopa 150 miljoonasta. Kokoomus puhuu 120 miljoonasta ennen vaaleja. Nyt lopputulos, tosiasiallinen lopputulos on, että se on 66 miljoonaa ja sekään ei ole leikkaus, vaan se on ainoastaan rahoituksen kasvamisen pysäyttäminen. Joo. vuoteen 2070 mennessä. Ja oliko se niin kuin, oliko se, niinku, se, sinun häämatka? Mikä tässä nyt oli se niin este? Niin, että niin, jos, meni, mä, tiedän, meni. että sä varmaan sanoit se, että, että, että toiset haluaa leikata enemmän. Niin. Ja se on varmaan ihan totta, mutta mm. kuka ei halunnut leikata? Niin, sitä, kuka, sitä, kuka oli, sitä, kuka oli siellä niin Jos perussuomalaiset leikata kyllä, enemmän. No niin niin sitten, jos te ette päässyt neuvottelussa mm. lopputulokseen, niin sitten te olette huono neuvottelijoita. Niin. Huono neuvottelijuus tietysti varmaan on aina suhteessa siihen, mitkä ne neuvotteluasetelmat on. Et jos se asetelma on se, että sä oot sit yhdeksän osapuolta pöydässä ja saat yksin jotain mieltä ja kaikki muut on jotain toista mieltä. Eikö kokoomus halunnut leikata kans? Ja miksi, miksi Ei, no, no, sitä pitää kysyä tietysti kokoomuslaisilta. Sullakin voi olla, ehkä meillä voi olla mahdollisuus jossain myöhemmässä jaksossa näin tehdä, mutta mut siis se, että kyllähän se ihan niinku julkisten ulostulojankin perusteella on kenen tahansa pääteltävissä että oikeastaan sekä se leikkauksien määrä, niin, niin perussuomalaiset jäi siinä valitettavan yksin, mutta sitten myös tämä parlamentaarisen niin työryhmän kautta eteneminen, niin perussuomalaisethan ilmoitti sen ihan julkisesti niin oikeasti siellä pöydissä olevien ihmisten toimesta, ja itsekin, itsekin siihen niin vetosin, että jos me ei saada riittävän tuntuvia yleleikkauksia, niin silloin tämä, pitää tämä parlamentaarinen perinne nyt vaan niin vetää, vetää, romukoppaan ja toteuttaa ne esimerkiksi niin kun, tavallaan täydennetyn hallituskoalition kautta, mihin olisi voinut olla mahdollisuuksia sillä tavalla, että meillä olisi ollut sekä hallituspuolueet että sitten keskusta, ja me sovittu vaikka sanotaan työlukuna niin kuin edes, edes, 50 miljoonan leikkauksesta tai jotain. Mutta me palataan tässä taas siihen, että kaikesta päätellen, kovista puheista huolimatta, niin muut oikeisto- tai keskusta puolueet eivät olleet valmiita siis siihen tasoleikkaukseen, tai arvioisin, että etenkään tästä parlamentaarisesta työryhmätavasta luopu et, ja ja tämä on nyt omaa tulkintaa, mutta väittäisin, että ainakin osa syy siihen on se, että sitten jos näin toimittaisiin, niin osalle... Keskusta-oikeistolaisia ihmisiä, poliitikkoja, on tosi vaikeaa kuulla sitä itkupotkuraivaria, minkä vasemmisto siitä sitten saa, kun he väittävät, että nyt ollaan Unkarin tiellä ja niin edelleen. Mutta minusta tämä mitä... on tosi ongelmallista, no. että tämä on viimeinen asia, no. että nyt jos me sitoudutaan tällaiseen hulluuteen, että me, me tarvitaan niinku yksi mielinen päätös puolueelta, jotka on täysin vastakkaista mieltä siitä asiasta, niin sehän tarkoittaa sitä, että Yleisradion rahoitukseen on tosiasiallisesti huomattavasti vaikeampaa puuttua kuin perustuslain sisältöön. Mutta niin, ihan... niin on myös yritystukiin. Sekin se on parlamentaarisen on... yhteisymmärryksen No se, se koskee niitä TKI-investointeja, eihän se koske muita. Et totta kai en mä sitä sano, että jos me tehdään parlamentaarinen sopu jostain tärkeästä asiasta, niin, niin sitten me voidaan sitoutua siihen. Mutta nyt eihän meillä ole parlamentaarista sopua yleenrahoituksesta, kun perussuomalaiset muun muassa on jatkuvasti vastustanut sitä. Niin, Mä en ymmärrä että siis, et, et minkä takia ylipäätään päätetään jotain niin parlamentaarisesti jonkun perinteen takia. Tai lennetään niin kuin jonnekin olympialaisiin niin häämatkalle jonkun perinteen takia. Siis m miksi, miksi hallitus pelkää niin käyttää omaa valtaansa... Ja, ja, se on valittu sinne käyttämään valtaa, ja eihän se voi olla niinkään, että te ette käytä valtaa sen takia, että vasemmistolaisille tulee siitä paha mieli, ja sitten ne sanoo ikäviä asioita. No että... täh tähän siis tavallaan ikään kuin asiallisena syynähän tähän mm. annetaan se, että yleisradio on eduskunnan radio, ja nyt jos luovuttaisiin tästä parlamentaarisesta perinteestä kuuntelijoille ja katsojille tiedoksi, että se tarkoittaa sitä, että kaikki puolueet ovat yhtä mieltä siitä, mitä tehdään, myös oppositio, niin se tarko jos siitä luovuttaisiin, se seuraus olisi, että Yle ei olisi enää eduskunnan radio, vaan hallituksen radio. Ja silloin kukin hallitus pystyisi ikään kuin painostamaan yläät, että jos te ette ole meille pikkusen myötämielisiä, niin sitten lähtee rahoitusveke. Ja tämä on se ainakin illuusio, joka halutaan ylläpitää, että se on tällä tavalla täysin puolueeton, koska se on kaikkien puolueiden Mut eikö, eikö, omistuksessa. Eikö, eikö, eikö Ylellä ole lakisääteisiä tehtäviä? On. on. No niin, mihin tarvitaan parlamentaarista niin. no, no Sitten sit pitäisi laatia tiukempi, tarkempi ylelaki, joka sanelee, miten sitä, miten sitä tehdään. Ja, ja tota, mutta tämä on kuitenkin se selitys, joka sille mm, annetaan. Mutta Se on vähän ja huono ne... selitys, koska ne kaikki muut suojarakenteet ja riippumattomuudet ja hallintoneuvostot, nehän on siellä olemassa. Ja sen takia siis mä itse ajattelin, että, että tota, se hyvä ratkaisu tässä kohtaa olisi ollut sellainen, että, että me oltaisiin pyritty semmoiseen laajennettuun niin kuin hallitus rajat ylittävään öö, kokoonpanoon, joka olisi sitten ollut suostuvainen niihin se, se, selkeämpiin säästöihin. Mut, mut, tota, ei siihen ei nyt päästy tällä kertaa. Parempi, parempi. tietysti tämä on varmaan kuin tyhjä arvo, mutta, mutta tota, kyllä mä niin kuin itse ehkä, jos niin kuin pientä, pientä niin kuin jatkoa ja ha niin kuin jää hampaan koloon, niin miettii, että et musta pitäisi ottaa sitten, niin kuin tiedän, tiedän, että voi turhauttaa monia, monia kuulijoita ja turhauttaa itseäänkin, mutta en, esimerkiksi ensi eduskuntavaaleissa niin pitäisi käydä se keskustelu ihan oikeasti, että Hallitusohjelmaan pitäisi pystyä kirjaamaan se asia eri tavalla kuin mikään parlamentaarinen työryhmä. Niin. Koska muuten me ollaan tilanteessa, että, että meillä on niin kuin valtio valtiovaltiossa, jo, joka on niin kuin systeemitasolla lukittu. Näin. Se ei voi hmm. muuttua. Tota. Ylipäätään minusta on jotenkin tosi, äh, tosi oireellista, tai se on iso ongelma, että, että tota, äh, on, on muodostunut sellainen perinne, että hallitus. Ei, ei peru niin kuin huonoja päätöksiä, mitä edellinen hallitus on tehnyt mm. jonkun jatkuvuuden niin kuin nimissä tai jonkun hiton perinteen nimissä. Et on jotain niin jellejä, mistä kaikki valittaa oikeasti puolueet, että tämä on kamala järjestelmä, tämä on uusittu järjestelmä, mutta, mutta voimme vain jättää sen sellaiseksi, kuin se on. Ja Sote on ihan hirveä, mutta, mutta minkäs me sille voimme, että, mm. että, että tota viime, edellinen hallitus tämän sääti. Et, ihan kun se jotain niin jotain populismia niin kuin perua päätös, jota pitää huonona, ja etenkin kun on saanut vaaleissa vielä sen ihan niin kuin mandaatin, niin, niin en mä tiedä, mitä siellä pelätään, onko se sitten se, että jos nyt tulee, te saatte sen vaikka sen tunnin junan tehtyä, niin sitten vasemmisto tulee ja tulee sanoo, että on puolentoista tunnin juna sitten seuraavalla kaudella. Et, et Miksi, miksi ei voi tehdä päätöksiä? Miksi te olisitte nyt jotenkin sidottuja sen niin. aikaisemman hallituksen niin kuin huonoihin päätöksiin? Mä en tiedä, siis mä, mä tähän Yleen liittyen vielä siis Riikka Purron haastattelun ykkösaamussa, josta, jossa häntä aluksi hiilostettiin näistä ylekysymyksistä. Hän itse viittasi että hän oli ylellä puhumasta Ylestä Ylelle, mutta siis tai Yleläiselle. Mutta siis tässä kuitenkin siis muun muassa käytettiin tämmöinen, tämä Seija poika, siis toimitti tämän TV-ohjelman, niin ky äh, livautti tämän sanan vapaa media. E äh, niin kun, mä en nyt muista ihan tarkasti, mitä se meni, mutta siinä kuitenkin pikkusen vihjattiin siihen suuntaan, että nämä Ylen leikkaukset on tietynlaista vapaan median murentamista. Ja mä haluan nyt, että yleisö ymmärtää, että vapaa media tarkoittaa sitä, että tässä maassa saa vapaasti perustaa tiedotusvälineen ja julkaista siellä mitä haluaa ilman ennakkosensuuria. Ja Yle on itse asiassa vapaan median haittatekijä. Se johtuu siitä, että poliitikot säätää Yle lain ja Yle laki ohjaa Ylen sisältöjä tiettyyn pisteeseen saakka. Eli poliitikoilla on suo enemmän pääsyä Ylen sisältöihin kuin niillä on vapaan median sisältöihin, eli kaupallisen puolen sisältöihin. Ja jos Yle pienenee, ja kuvitellaan, että kaupallinen meni ja valtaa sen alan, joka juuri ylältä vapautui. Niin Median vapaus kasvaa tässä maassa. Eli siis Yle ei ole mikään vapaan median lippulaiva, vaan päinvastoin. Niin ja siis vapaa mistä tai vapaa mihin. Niin. E eli toikin on tosi niin kuin löysää ja, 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 ja niin kuin halpaa populismia. Mutta siis vielä tästä parlamentaarisesta työryhmästä ja siitä yksimielisyysvaatimuksesta, niin, niin siinä on minusta jotain tosi kuvaavaa muutenkin suomalaisen politiikan suhteen. että Jos me nyt oikeasti mietitään rehellisesti, niin, niin monissa semmoisissakin politiikan osalta, Alueissa, jossa ei ehkä teknisesti ole niin selvästi sitä, että no meidän pitää oikeasti perustaa joku työryhmä, että voidaan muuntaa lakeja, niin, niin on muissakin, sanotaan just vaikka tämä maahanmuutto oli käytännössä niin kuin 15 vuotta semmoinen, että vaikka meillä oli sel, selvä niin kuin poliittinen voima ja, ja, ja niin kuin kansan äänestyskäyttäytymiseen havaittava muutos, että ihmiset niin kuin haluaa muutosta tälle asialle, niin se säilyi silti ikään kuin semmosena. Niin konsensus- kautta, kautta niin kuin kartellipuolueiden kirjoittamattomana sääntönä, että tähän asiaan ei, ei puututa, jos se ei meillä ole käytännössä täydellistä yksimielisyyttä. Ja, ja nyt se pikkusen rakoilee jossain asiassa ja jossain muussa, mutta edelleenkin tuntuu siltä, että suurin osa puolueista on tosi jumissa semmoisessa niin konsensuspolitiikan ajassa, mitä ei tosiasiassa enää ole. Eli mä, mä toivoisin, että se myöskin ikäviä puolia omaava niin polarisaatio johtaisi selkeämmin siis semmoiseen blokkipolitiikkaan, että äänestä, että kansanvalta toimisi, koska nythän siis demokratia ei toimi, jos ihmiset yrittää äänestää kaikin keinoin, että ylen rahoitus pienenee mutta sitten se ei kuitenkaan voi ikinä pienentyä, ellei se saa niinku Yksi puolue käytännössä 50 prosenttia äänestä. Niin. Eli selkeämmin blokkipolitiikka on kautta linjan, niin no. sitten ehkä joku voisi muuttua. Niin, riittävästi painetta kansalaisilta. Kyllä se sitten lopulta, lopulta kun tulee riittävän kova paine, niin kyllä se kanavoituu sinne päätöksiin. Mutta ilmeisesti esimerkiksi Ylen tapauksessa tällaista painetta ei sitten kuitenkaan ole esimerkiksi kokoomusta kohtaan riittävän suuren ne tekistän. Mutta yksi syy voi ihmettelen edelleen Purran haastattelua, kun häneltä kysyttiin tässä ykkösaamussa, että kun Yle on erillisvero, se ei ole suoraan valtion budjetissa tai on jälleen katsojallisissa tiedoksi, että kun meillä on valtion budjetti, joka kerätään verottamalla ihmisten tuloja ja pääomatuloja ja kaikkea muuta, ne menee sinne pottiin. Ja sitten Yle on ikään kuin erillinen oma veronsa, että se vero, joka kerätään kansalaisilta, sillä rahoitetaan Yleä eikä mitään muuta. Niin nyt jos yleveroa pienennetään, niin silloin Yle kerätyy vähemmän rahaa, mutta se ei vaikuta tänne valtion Kassaan millään tavalla, koska yh, siitä ei alun perinkään tullut sinne tavallaan senttiäkään. Ja tämä on se propaganda, jota viljellään, että jos te leikkaatte yleltä, niin miten se mukaan parantaa valtion talouttakaan tuolla toisessa korissa? Mm niin kuin te väitätte, ja mä, tätä mä, kysyttiin mä, Purralta, ja joo. mä en käsitä, miksei se vastannut siihen, hän siis sanoi, hän, hän vastasi, että syy leikata Yleltä ei ole valtiontalouden tasapainottaminen, vaan ideologinen, ja ideologisella hän tarkoitti sitä, että kun kaikilta leikataan, niin Yle ei voi olla tämän ulkopuolella, Mut se, että yleltä leikataan, se leikkaus saadaan valtion talouteen kyllä aivan varmasti se vaikutus. Muista, se oli implisiittisesti hänen vastauksen, koska eikö hän puhunut juuri siitä, että sitten se osuus, joka nyt menee esimerkiksi työntekijöiden verotuksesta niin kuin yleveroon, niin se voitaisiin kanavoida sitten. No mun mielestä sitten. hän ei sanonut siinä näin, eli näin se juuri menee, että jos sä vapautat yleverosta jonkin osuuden niin, että se jää kansalaisille, niin sä voit, sulla on vaihtoehtoja valtiona, sä voit verottaa sen täsmälleen vastaavan määrän jonain muuna verona sisään valtion kassaan, jolloin se parantaa sitä valtion taloutta. Nyt se vaan siirtyy sieltä ylekassasta valtionkassaan. Niin, se tai se... sitten sä voit jättää sen ihmisille itselleen, se niin, on, on varmasti Niin, siis se on vähän vieras ajatus, että ihmiset voisivat <hätä jotenkin <hätä niinku, vaikka pitää rahansa ja käyttää johonkin haluamansa <hätä> asiaan. Mutta se, mut se voi vaan niinku selittää niin, että, että ainakin tota, minä maksoin ihan samalta pankkitililtä sen yleveron kuin ne muutkin verot. Mm. Että niin. et, ei se ole mitenkään niinku erillinen määrä minun rahoistani pois. Että joo, ihan, samaa, ihan, ihan, ihan niin samassa valuutassa minä ne maksoin, maksoin, myös tämän yleveron kuin, kuin ne muutkin verot. Mutta se väite kuuluu, että joo. Jos, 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 yle, Yleltä Joo, leipata, joo kyllä, niin... kyllä, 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 se, siis se, vaikuttaa valtion talouteen. Mutta mm. se on, se niinku... on paska puhetta. Vaikuttaa, jos halutaan totta kai, totta, totta, kai, kai. Ja siis, sehän myös vapautuu sitten johonkin muuhun kulutukseen, mitä myös voidaan verottaa. Ja kyllä, Sitten varmaan niin siihen voidaan tehdä vaikka millaisia kik kikkoja. Se on omituista, että si, tuollaisessakin to, to, niin primetimeissa niin sanotusti, niin toimittaja yrittää vaan ihan sumuttaa Mun niin, mä, mä, en, mä en tiedä, et, onko kyse siitä, että toimittaja ei tiedä, että se oikeasti voitaa, että hän, hän on vaan nielassu siis vasemmistolaisen propagandan tässä, täsmälleen saman propagandan, jota levitetään eläkkeistä. Eli että mukaan leikkaam, le, eläkkeiden leikkaaminen ei vaikuttaisi valtion talouteen. Se on teknistä saivartelua. Se ei suoraan vaikuta, mutta se saadaan vaikuttamaan, jos halutaan. Mutta sen, sen argumentin ei ole käsittääkseni niinkään tarkoitus vakuuttaa ketään tai olla edes oikein tai, tai edes jotenkin mm. niinku järkevä, vaan nimenomaan täyttää sitä niinku, tota, keskustelun ilmatilaa. Semmoisella turhanpaisella niin. mölinällä. Sehän on semmoinen suomalainen tapa, että me käymme semmoista metakeskustelua keskustelusta, että mitä keskustelua pitäisi käydä, ja, ja, ja kiinnitämme huomiota johonkin epäolennaiseen, jos ei haluta puhua. puhua niin se on vähän se on, semmoinen se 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 mukanokkeluus. Siis. Ja, ja toistuu, että jo. monesti niinku vaikka maahanmuuttokeskustelussa ihan niinku vastaavat mukanokkeluudet. Että että hmm. Asiat en, ovat monimutkaisia. siis, niin, sä oot mero. Onko? Ja siis tavallaan tarkoitan sitä, että päästäkseksi juuri siihen ytimeen, että me keskusteltaisiin jostain ilmiöstä jollain tavalla perusteellisesti, niin sun pitää ensin kumota, sanotaan 15 semmoista olkiukkoa niin tai jo sataan kertaan kumottua mm. argumenttia. Ja sitten se tarkoittaa käytännössä sitä, että kun sulla on rajallinen keskustelu aika esimerkiksi televisiossa, mm. niin sä et koskaan pääse sen ongelman niin kuin mm. juuri. Niin. Ja no, koko no, koko no, maahanmuuttokeskustelukin on sellaista, että se on keskustelua sanoista ja termeistä niin. ja käsitteistä. Se ei koskaan ole sitä, siitä ilmiöstä niin. ja mihin se vaikuttaa. Tai että että se mitä se... maksaa? Maksaa niin. satoja miljardeja, niin kuin nyt tutkimus taas osoitti. Tai minkä viestintä mä nyt lähet? Tällä tälle mä no ei ole tarvitse laittaa mitään viestiä pysytään asiassa. Niin. Se on, mm. se on Miltä tämä tosi... tuntuu henkilöstä niin, ei mä kiinnosta, mua kiinnostaa se asia. Pysytään siinä asiassa, mm. mutta siinä on jotenkin niin hirveän vaikea aina pysyä. Niin. No tästä mulle itse asiassa tulee mieleen mm. vähän sivupolkuna tämä Matt Walshin tekellä oleva dokumentti. Tämä on siis varmaan nyt jo julkaistu Am I Racist, joka on jatkoa tälle What is a Woman-dokumentille. Mä oon nähnyt sitä pikkupätkiä, ja se lopputulos on sama kuin siinä aikaisemmassa, eli nämä haastateltavat puhuu itsensä aivan suohon. Siis sekunnissa ne osoittavat oman epäjohdonmukaisuutensa ja kaiken muun. Vielä ehkä enemmän kuin siinä What is a woman? dokumentissa. Muun muassa he joutuvat sanomaan, että okei, että sun, sun kaksivuotias lapsi on tosiaan rasisti. Mm. Tälle Matt Walshille. <laughs> Mutta siis, Mut, se, kun siinä on se ongelma, että kun se, se on pohjimmiltaan niin kuin itsensä viittavaa skolastiikkaa. Se ei ole mikään semmoinen niin kuin filosofinen järjestelmä, jossa on joku, joku niin kuin järki tai joko... Eli totta sen, se ei noudata logiikkaa. Se, se ei sitä, että se on enemmän niin uskontunnustuksia, jos mietitään sitä, että miten monta jotain niin rodullistettua muun sukupuolesta mahtuu tanssimaan jossain neulan, neulan, neulan kärjessä. Ja, ja, ja se saattaa kuulostaa, jos sä altistut sille jonkun aikaa, vaan tässä nyt varmaan jotenkin oikeasti pohditaan tätä näin, niin. vaikka sen koko systeemin... Tarko tai sen, sen, funktio on nimenomaan estää kaikki keskustelut siitä asiaa. Ja, niin, ja, että niin, nämä on kuitenkin niin, tohtoriksi väitelleitä ihmisiä, jotka tässä keskustelee. Niin, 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 että niin, niin. Että nämä on kuitenkin tutkinto Tampereelta. Niin, Miksi niin, niin, ihan niin, mä, ymmärsin siinä, uh, kun mä katsoin sitä Matt Walshin dokkaria tai pätkiä. Mä tajusin, että se voi osoittaa 24-7 aamusta iltaan, kuinka epäjohdonmukaisia ja epäloogisia nämä ihmiset on, mutta ei sillä ole mitään vaikutusta mihinkään, koska se johtuu siitä, että näiden ihmisten taustan, se vokeilun taustalle oletetaan hyvä, hyvän tahtoinen pyrkimys, siis pyrkimys yhteisen hyvän parantamiseen, rasismin poistamiseen, tämmöisiin hyviin tavoitteisiin. Ja silloin, jos olet epäjohdonmukainen, ei se mitään, ole vaan, koska sinähän olet kuitenkin hyvä ihminen. Käänteisesti, jos sä tukeudut logiikkaan ja tieteeseen, Saat oot kylm, sä oot, kyl, sä oot ilkeä ihminen, julma. Ja näin ollen, se on ihan sama, mitä sä sanot, sä oot kil, ilkeä ja kylmä ja julma, ja se siitä. Nyt me kuunnellaan näitä hyviä ihmisiä tuolla. Joo, Joo. Jo ennen puheessa välttä, ei välttämättä mitään logiikkaa, mutta, mutta, niin, mutta ne on hyviä ihmisiä. On. Niin. Ja siis ehkä semmoinen pieni aasinsilta tota, viimeiseen aiheeseen lyhyesti, niin, niin näistä eheytyshoidoista, mistä oli viime viikolla juttua ja ehkä kokoomuksen... Mitä sulla on mennyt sen? No siinähän se, pikkuhiljaa, pikkuhiljaa. Mä en ota eheytyäkseni, eheytyäkseni millään, pysyn takuun varmaan toksisen, toksisena. <mum> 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 Mutta tota, siis kokoomus ilmeisesti kipuilee nyt osittain sit sen kansalaisaloitteen kanssa, joka haluaa kriminalisoida, siis tehdä rangaistavaksi. Ilmeisesti sekä niin kuin, ö, seksuaali, siis homoseksuaalien ja sitten toisaalta myös niin kuin transihmisten niin kuin eheyttämisen, öö, palauttamisen niin kuin johonkin toiseen asiaan tilaan. Mutta siis, tässä on siis kaksi, kaksi ongelmaa, mitkä, mitkä mulle tulee mieleen, jotka liittyy siis tähän niin kuin loogisuuteen. Et kun meillä tavallaan se, se koko transideologia tämä tämä nykykeskustelu lähtee siitä, että et nämä sukupuoli-identiteetit niin ne on tavallaan tosi yksilöllisiä ja sitten ne voi elää ajan kanssa ja ne on tämmöisiä fluideja, siis että ne niin kuin muuttuu ja mukautuu ja näin päin pois. Mutta mut tavallaan se, se kysymys siinä on vaan se, että et kun, kun siinä niin pyritään kriminalisoimaan esimerkiksi se, että jos joku on vaihtanut sukupuolensa naisesta mieheksi ollessaan vaikka teini-ikäinen, ja hän kokeekin, että hän, en mä ehkä sitkään sit halua halu olla tällä tässä, to, niin kuin näin. Kaikista, eli puhutaan kaikista. näitä detransitioning ja, ja niin kuin mm. takaisin siirtyminen, niin Olistuva, mä, mä, missä, mä en no... ymmärrä sitä, että niin kuin, miten, miten tämä on yhteensovitettavissa sen kanssa, että tämmöinen halutaan kriminalisoida, jos se vallitseva teoria kuitenkin sanoo, että ihminen voi ikään kuin halutessaan oman identifikaationsa kautta koska tahansa muuttaa siis omaa sukupuoli ja siis ymmärtääkseni myös seksuaalista on ainakin joiltain osin. Et Siin, he, kyllä, kyllä, se Hetero voi muuttua vaikka, että et, mä ymmärrän va, vaikka tietyssä iässä, että nyt mä oonkin ollut koko ajan väärää suuntautumista ja näin, Niin, niin siinä, siinä on varmaan mm. taustalla olevana ajatuksena, ei johdonmukaisena, mutta se ajatus kuitenkin on siellä taustalla, että jos sinä itse vapaaehtoisesti haluat pois nykyisestä seksuaaliiden, sä oot vaikka sä oot heteroseksuaali, sä haluaisit muuttua homoseksuaaliksi, niin sä saisit mennä tähän tämmöiseen käännytyshoitoon, koska sitä ei enää ajateltaisi käännyttämisenä siksi, että sä oot itse vapaaehtoisesti hakeutunut sinne. Niin. Eli... Tämä, tämmöinen joku ajatus siinä varmaan täytyy olla. Mutta tauttana. vastaava vapaaehtoinen hakeutuminen siis myös täysivaltaisen aikuisen kohdalta halutaan kriminalisoida. Kyllä se on. Näin on, näin on. Esimerkiksi nyt kokoomus kipuilee tämän asian kanssa valtavasti. Niin. Mä en But ymmärrä ei... tätä, että mikä, mikä tämä juttu on. Mutta eikö se osittain myös ihan vaan niin strategiaa? Siis se, että kyllähän hyvin tietää, että ei sitä... Se tulee tule menemään läpi nyt, ja, ja sit sillä, sillä saadaan tavallaan siirrettyä sitä keskustelua näistä tästä yleleikkauksista, koska sehän saattaisi jatkua myös, jos, jos meillä on, ei olisi tärkeää eheytyskeskustelua. Niin, tärkeä niin ja sä pystyt hyvin ja, tuolla lunastamaan siis öö. hyvän... Ihmisen niin. kortin. Itse niin, ja sitten he niin. voi sanoa, että, että katso, mekin joudumme antamaan periksi tästä asiasta, joka oli meille hyvin tärkeä koko ajan. Ja, ja tota, niin. eh, Mutta tässä mun mielestä siis se ongelma tässä on se, että eh, tämä koko keskustelu on tabu, koska meidän, se oikea keskusteluhan on vaikka se, että missä määrin seksuaalisuus on jotain sellaista, joka aiheutuu ympäristöstä, missä määrin se on sellaista, joka aiheutuu perimästä, varmaan aiheutuu molemmista. Ja niitä ympäristötekijöitä, niin onko niitä, onko olemassa sellaisia ympäristötekijöitä, mitkä olisivat jotenkin kontrolloitavissa? Eli, eli voidaanko tehdä vaikka interventio jollain tavalla ihmisen seksuaalisuuteen, ja jos voidaan, niin mitä se tapahtuu? Mun mielestä on esimerkiksi, mä nyt en käytä sitä P, Do, I, I sitten siellä on F välissä sanaa, koska se voisi aiheuttaa jotain demoneita, ei demoneita, vaan de, moni, moni saa, tietysti, ei, tota, niin kuin Juuri se. Ä, mutta mutta ä, esimerkiksi se, että jos he, heillä on tällaisia niin kun, ä, suhteettoman paljon hyväksikäyttökokemuksia omasta lapsuudesta, niin mun mielestä tämä kertoisi ainakin jotain siitä, että ainakin mm. joillekin ihmisillä joissain elämänvaiheissa tapahtuvat asiat vaikuttavat myöhemmin heidän seksuaali-identiteettiinsä se aika perustavalla ja hirveällä tavalla. Mm. Ä, että se ajatus siitä, että sitä voitaisiin mitenkään muuttaa tai siihen vaikuttaa, niin ä, mä en tiedä, onko se totta, mutta se on tavallaan relevantti kysymys. Ja, ja, tota, ja mä en usko, että, että just joku Jeesuksen miekkojärjestö on tämän, tämän tieteen päällä on välttämättä parhaiten. Mm. Äh, mutta tuossa voi olla tietysti siis sellainen, että vaikka siihen, siihen voi olla mahdollista vaikuttaa, mutta se on tapahtuu pienenä lapsena, Et sitten kun on seksuaalisuus herännyt ja olet murrosjään läpikäynyt, niin sitten siihen ei enää pysty tietyllä tavalla palauttamaan sitä nii, yhtään, vai va, va, voisiko susta tulla homo, jos riittävästi puhuttaisiin? Niin mä en tiedä, siis että mä en tiedä, onko se, onko se puhe just se, millä, millä niin kuin ih, no, ihmiset... Riittävästi tehtää <laughs> Ja jotai, jotai, tuota tarpeeksi jotain <laughs> homoerotikakirjoja ja niin muuta, niin sitten... Että, mitä on, siinä? on muitakin vaihtoehtoja. On <laughs> ruvennut kiinnostaa nämä äijät viime aikoina. E, e, Mutta siis, se, että miksi se on tabu, niin se on tabu sen takia, koska e, seksuaalivähemmistöjen oikeudet olivat aika pitkälti kiinni siitä väittää sitä, että he ovat syntyneet tällaiseksi. Ja, ja siinä edelleen menee sekaisin se, että, jotenkin, että ikään kuin näiden ihmisten ihmisarvo olisi jotenkin uhattuna siitä, että, että joidenkin seksuaali-identiteetti on vaikka voimakkaammin muokkautunut suhteessa ympäristöön kuin vaikka heidän niin kuin, geneihinsä. Sehän on, onko se 30 pinnaa about, mitä arvioidaan kaksostutkimuksista, että mikä on se geneettisen komponentin osuus. Ympäristö voi olla tosi iso, mutta se voi olla sellaista ympäristöä, mihin, mihin tota, me emme oikein voi mitenkään vaikuttaa. että Se voi mm, olla joku, mm. joku tota altistus jollekin vaikka patogeenille niin, jossain ja ja sitten Toisaalta on aika monimutkaisia noi, että, että mitä, mitä osaa halutaan selittää. Et, et jos meillä on ihminen, joka tykkää siis pukeutua vaippoihin ja käydä, menee maksullisiin naisiin pukeutuakseen itse vaippoihin, menee istumaan jonnekin tota kylpyhuoneen nurkkaan ja, mm, to to ja niin toivoo, että tämä mm. maksullinen nainen käy silloin aina vilkaisemassa sitä ovesta, mitä täällä oikein tapahtuu. Niin. Tämä on ja, se, mistä maksetaan. Ja saadaan se, kiksi. Mi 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 <laughs> <So, lärus> Selvitetään, niin, mikä osuus se, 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 se se, tästä se, Yle on geneettistä. Selvästi Yle on tehnyt tehtävänsä. että ei ole mennyt täysin ohi suunnaan ohjelman sisällä. Olet kuullut rampapornosta, sitäkin tehdään. Sekin on tärkeää. on siis tavallaan hirvittävän hyvä, hyvä pointti ja rinnastus no. niin kuin siinä mielessä, että, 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 että se kuvastaa juuri sitä, että miten ehkä tiettyihin seksuaalisuuden muotoihin liittyy, liittyy, niin kuin Otto sanoi, aika isoja tabuja. Ja, ja, ja mä oon miettinyt sitä esimerkiksi siltäkin näkökantilta, ja siis olet tietenkään tänään asiantuntija, mutta, mutta niin kuin ihan lehti, muistan lukeneeni tämmöisistä jutuista, että niin kuin menneinä vuosikymmeninä, kun, kun tietysti oli varmasti vaikeampaa olla julkisesti homoja ja näin, niin, niin et, et on tämmöisiä elämän kohtaloita ja, ja, ja tilanteita, että niin kuin jollain tavalla siis homoseksuaali tai ainakin niin kuin biseksuaali on sitten esimerkiksi halutessaan perustaa perheen, niin sitten sit niin elänyt sitä heteroelämää, saadakseen esimerkiksi lapsen ja niin kuin näin päin pois. Ja, ja sitten jos mennään tarpeeksi kauas taaksepäin, niin mä luulen, että tämä on ollut itse asiassa aika tyypillistäkin. Ja sitten sä totta kai varmaan kärsit siinä omalla tavalla, senkä mä ymmärrän mitään siitä sattuneesta syystä. Mutta just se, että se ajatus, etteikö meillä tänäkin päivänä voisi olla vaikka homoseksuaaleja ihmisiä, jotka niin kuin olisivat vaikka uskossa, ja ajattelisivat, että vaikka raamatun niin kuin sana on niin kuin totta, niin kuin vaikka mitä tulee tähän homoseksuaalisuuteen. Ja sitten hän haluaisi, että mä haluaisin sen perheen, tai mä haluaisin yrittää niin kuin sitä reittiä. Niin mun on tosi vaikea sanoa, että tämmöisen ensinnäkin pitäisi olla rikollista, siis että sit tulee rikoslain mukainen sanktio, jos hän tämmöinen henkilö tämmöistä yrittää. Mm. Ja, ja niin tämä on se keskustelu kuitenkin, missä mis me tällä hetkellä ollaan. Mutta, ja mä niin ymmärrän mulle, tavallaan. Mulle että... tulee tässä hetkessä mieleen, että eikö, eikö tota varten tavallaan se, mitä halutaan kriminalisoida, ei varmaankaan ole kuitenkaan se, että jos joku vapaaehtoisesti haluaisi osallistua johonkin keskusteluun, jossa kenties voisi muuttaa omia ajatuksiaan, vaan painostaminen ja pakottaminen tällaiseen. Ja tulee mieleen, että eikö kaltoinkohtelu ole olemassa on rikoslaissa, että voitaisiin näyttää toteen, että jos ollaan jonkun seitsemänvuotiaan kanssa jossain exorcist-tyyppisessä manajatilanteessa ristien kanssa heilumassa ja valkosipuli siellä lentelee. Tai vaan pyöritkin mukana. Kaikki otetaan siihen. Puhuitko terapiasta? Missä parannetaan sanoilla. Tämä on toimintaterapiaa, joo. Kuulostaa eheyttävältä. Eikö tässä ole tilanne, Ei me tarvita mitään, ehdotushoidon kieltävää lakia, vaan tämä on siis kaltoin kohtelua. Siis tämä Me... itse asiassa mainitaan muistaakseni siellä kansalaisaloitteen tekstissä, että et on totta, että se on siis ihan pahoinpitely, ei välttämättä edellytä tämmöistä niinku fyysistä pahoinpitelyä, vaan se, että jos aiheutuu aidosti niinku henkisestä väkivallasta jotain tämmöistä. Ja mä nimenomaan ajattelisin tälleen konservatiivina, että se olisi paljon parempi vaihtoehto, että meillä säilyisi niitä äärimmäisiä ta tapauksia varten se, niin mikä jo tällä hetkellä on ihan mahdollista todeta rikostapahtuneeksi, ilman että me mennään semmoisiin niin tosi tulkinnan varasiin ja, ja, helposti laaje, laajentuviin muotoiluihin, niin kuin me on nähty monista muista lainsäädännöistä. Tämähän siis puuttuu käytännössä uskonnon ja sananvapauteen ainakin jossain määrin. Siis, siis, niin, että... ja tässä on muista, se, mikä on myös kiinnostavaa, on se, että tietyllä tavalla tässä kohotetaan niin se sinänsä niin tosi tärkeä ihmistä määrittävä niinku identiteetti kaikista pyhimmäksi. Mm. Että, siis, että Mä en itse siis koskaan lähtisi tällaiseen, mutta ihminen voi mennä vaikka nunaluostariin ja olla selivaatissa, antaa lupauksen siitä. Tai hän voi olla vaikka katolinen pappi. Sä et menisi nunaluostariin vai? Pitäisi muuttaa sukupuolta ensin. No siis vähän riippuu, minkä henkinen laitos on kyseessä. Minkälainen toimenkuva. Mutta siis periaatteessa se, että vaikka minä en sitä ymmärrä, niin en mä nyt toisaalta mm. niin kuin, ei se varmaan minun tehtävä ruveta niin kuin näille ihmisille, joilla on vaikka minusta, minu, minusta poikkeava vaikka uskonnollinen vakaumus, niin hei ruveta niinku, heiltä, heiltä kieltämään sitä heidän omaansa. No näin, ja siis mä, mä en tässä itse asiassa nyt ymmärrä, mä en tiedä, otta, kauhean tarkasti perehtynyt siihen kansalaisaloitteeseen, mutta koskisikö se myös täysi-ikäisiä ihmisiä? Okei, eli en mä sitten kyllä tajua, että miksi täysi pitää kieltää mitään, mihin he itse vapaaehtoisesti antavat suostumuksensa. Ja sitten jos he ei anna vapaaehtoisesti suostumustaan, niin silloinhan kyllä se joka tapauksessa on rikoksesta. Kyllä, he tavallaan toisella. Niin, toisellaan, niin, niin, niin kuin... että siis ei tuossa oikein... Plus, ja, että... ja vasemmistohan on siis itse niin kuin ollut tämän ison kannattaja. Jos muistat, niin kuin Atlas Saarikoskihan, hänestä oli tämmöinen juttu siti Saska? Atlas, Saarikoski, ah. aktivisti. Suku. Varmaan on jotain jotain tota, joku, ei, ei, oma, oma niinku, perhe. <laughs> tota, Mutta hän puhui, puhui oli tämmöistä lesboaktivismia, missä, missä hän, niinku, että nyt pitää käännyttää niinku enemmän näitä heteronaisia. Se ei ollut siinä kontekstissa ongelma, vaikka se oli ihan sama asia. Niin, niin. Joo, joo. Ja yhdessä, yhdessä vaiheessa pikkusen nosti päätään tämä keskustelu mm, siitä, että jos et sinä heteromiehenä Otto mm. kiihottuu niin. Mm, transnaisesta, mm, transnaisesta mm, niin sä oot itse asiassa transfoobikko. Eli sun pitäisi eheytyä tykkäämään trans naisesta, Niin. Ja siis ei, niin. Ei, biologisista miehistä. niin, kyllä. Tämä mä, aina, tosi hyvä mä, aina ollut sit sitä mieltä, että jos joku nainen ei jotenkin viehätä musta, niin siinä on, <hysy> siinä voi olla vaan, <hysy> se voi selittää vaan syrjintää. Se <t -tää> on, <hysy> ei ole mikään niin kuin miehet sillä yleisesti, vaan just, just minusta. Jos nä, ei kiinnosta, niin ootko rasisti? Ootko miettinyt sitä? Mutta tämä on niin Aivan siis naulan kantaan tämä tää niinku huomio siitä, että et kun tämä menee vaan ainoastaan siihen toiseen suuntaan, mitä mä yritin tuossa heti, heti alkupuheenvuorossa tuoda esiin, että musta se, se kertoo tää, tää niinku tämmöiset poliittiset vaatimukset, niin, niin tämä kertoo laajemmin siitä, että me yritetään tehdä siis tämmöinen niinku vasemmistoliberaali tietynlainen vokeistuminen, niin se johtaa tällaiseen ja se sitä ajaa tämmöinen tavallaan niinku sekulaarin... Niin kuin uskonnon piirteet. Se, niin kuin siinä haetaan sitä, että tietyt asiat, tyypillisesti vähemmistöjen oikeudet, tulevat sillä tavalla pyhiksi asioiksi, että kaikki muu on ikään kuin uhrattavissa niiden tieltä. Tässä tapauksessa esimerkiksi lainalaisuusperiaate, se, että me suurin piirtein niin ostaa soveltaa ja lakeja täsmällisesti, uskonnonvapaus, sananvapaus, se on ihan sama, että mitä siinä tiellä on, kun on kerran niin kuin hyväksytty se, se ajatus, että vähemmistö, vähemmistöjen oikeudet ovat tavallaan niin kuin aina se se valttikortti ja, ja pyhä asia. Ja jos sä vastustat esimerkiksi tätä, jos sä esität epämiellyttäviä kysymyksiä, jos sä yrität olla looginen, niin silloin sä et ole hyvien ihmisten puolella. Näin se on. Mm. Mutta sen takia heitä pitääkin kutsua pahoiksi, eikä, eikä, eikä niin väärässä Juuri. Näin. Et, et, Just näin. Ja et. ne on pahoja, nehän on siis Monessa vapauden suhteessa. vastustajia. Niin, tai siis Eli mä en tiedä, on, niin kuin... onko se, onko se niinku pohjimmiltaan pahoja vai onko on. se va, vai, vai siis että vapauden onko, on... vastustaminen on pahaa? On, on. Pahaa. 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 Mut, mut, Puopolan maailmassa. <laughs> mu, mutta se, että o, ovatko he missä määrin vastuussa siitä, mitä he tekevät. Eli se, että Onko se enemmän tämmöinen niin meemipleksin saastuttama niin kuin poloinen yksilö? No, no, tota... Tämä on hyvä huomio no, onnilta, että siis tässä no. aina kun tulee tiukka paikka, eli tämmöinen ei varmaankaan ole hyvä juttu lähes koskaan. Et ihmiset, niin tässä puhutaan kuitenkin niistä tapauksista, jotka on vastentahtoa sinne viety, ja ne kokee sen erittäin vastenmielisinä, mutta alistuu siihen tai heidät jopa pakotetaan siihen. Tämä on paha juttu, mutta oikea vastaus siihen ei joka kerta ole kriminalisoida ja kulkea just sananvapaa, tai uskonnonvapauden yli tosta noin vaan vaan ne on siis arvoja, joista pidetään kiinni, ne on jopa arvoja, joita pitäisi laajentaa ja taistella enemmän niiden puolesta ja suoraan sanoa, että okei, tuo on paha juttu, mutta ette te sitä voi kriminalisoida, koska meillä on tämmöinen asia kuin sananvapaus. Mutta mut se, se perustava ongelmahan siinä on se vasemmiston semmoinen dialektinen poliittinen strategia, eli oikeisto on aina niin puun ja Hitlerin välissä ja vasemmisto menee aina vasemmalle ja sitten puolueet liukuvat sinne keskelle, eli, eli se niin kuin se mekaniikka aina suosii sitä vasemmiston tota, ää, tota, tota, ää, kehystystä. Niin, koska ja, ja, niin ja, ja, niin. ja, ja sitten siinä on just se, että et varmaan Orpo nyt sitten viimeistään niinku seuraavalla kaudella niin kommentoi suurin piirtein näin, että et se on ihan totta, että herjaneista tulee sitten turreja, mutta hän ei olisi vielä valmis pakottamaan kirkkoja näiden niin kuin laumojen joukkovihkimisiin. se voi, no, olla, se voi niin. olla, vielä semmoinen niinku seurakuntien se tulee oma sitten asia. Aikana, <laughs> Se tulee sitten aikana, tota, semmoinen vielä yksittäinen mm. esimerkki tavallaan liittyen mm. ehkä just tähän, että niinku kuka tässä nyt on, on hy hyvän puolella ja niin edelleen. Briteissähän oli siis tämä tämmöinen niin sanottu CAS review, joka oli tämmöinen ulkopuolisen riippumattoman se, selvityshenkilön tekemä arviointi niin sikälaisista äh, transhoitolaitoksista, jotka oli NHSn niin kuin julkisen palvelun palveluita. Ja se, se sai selville, että se Briteissä oli, ja ilmeisesti siellä suljettiin näitä klinikoita tämän selvityksen tuloksen jälkeen, niin, niin siellä oli siis laajamittaisesti menty hormonihoitoihin, siis... Myös myöskain, niin kuin, kirurgisiin toimenpiteisiin, lasten kohdalla ilman mitään kunnon tieteellistä ikään kuin, perustetta. Ja, ja selvi, selvi, selvyyttä siitä, että näin, näin kannattaa niin kuin, hoidollisesti lääketieteellisin perustein toimia. Ja, ja tämä oli siellä niin kuin, iso skandaali. Ja, ja vali, ilmeisesti siis siitä huolimatta iso osa ikään kuin Asiantuntijoista tietyllä laidalla sanoo, että, että ei, ei tämä niinku näin voi mennä, koska he uskoo vain siihen, että sen porukan tarina ja, ja versio tapahtumista on se oikea. Mutta sitten me tullaan just siihen kysymykseen, että ei täällä ole enää mitään tekemistä niinku tieteen kanssa, vaan tämä on nimenomaan, että se on niinku joku on pyhä ja se vain on pyhä ja sun on täysin turha väitellä se, se on sama kuin sä väittelisit jonkun uskontokunnan edustajan kanssa siitä, että et, et Miksi hän kokee jonkun oman uskonnollisen vakaumuksensa niin kuin pyhäksi, niin se on yhtä hedelmällistä keskustella näiden transaktivistien kanssa siitä, että mitä, mitä ihmettä te oikein teette. Mutta se, että onko kysymys niin kuin hyvyydestä vai pahuudesta, niin musta se, että jos sä, niin kuin puutteellisin tämmöisin, niin kuin ihan konitohtorimaisin perustein alat tuhoamaan niin kuin lasten terveyttä, ja niin. mahdollisesti elämiä, niin kyllä sä oot silloin pahan puolella. Mutta se koko genderologiahan on täyttä huuhaata, että jos se on siellä perustana, niin ei sitä koskaan tule mitään järkevää. Mutta mä oon ymmärtänyt sen, että siis jos katsotaan niin kuin keskustelua, mitä yhteiskunnassa on, että otetaan täältä tämä pieni tieteen tiede on täällä omassa kategoriassa, ja näistä meillä on valtava määrä yhteiskunnallista keskustelua. Ja tämä yhteiskunnallinen keskustelu ei tähtää mihinkään totuuden ja johdonmukaisuuden ja loogisen loogiseen lopputulemaan, vaan siinä käydään keskustelua siitä, mikä on oikein ja mikä on väärin. Ja tämän perusteella sitten ruvetaan säätämään lakeja ja kaikkea muuta. Sitten tällä tieteen alueella on hyvin, hyvin pieni siivu, eli se lähinnä fysiikkaa ja matematiikkaa, biologiaa, luonnontieteet, jotka pyrkii löytämään totuuden ja olemaan loogisia johdonmukaisia, riippumatta siitä, mihin se johtaa. Se ainoa, ainoa tavoite on löytää totuus, piste. Ja sitten kun tullaan siitä sen ulkopuolelle, yhteiskuntatieteet, humanistiset tieteet ja sitten tähän laajaan yhteiskunnalliseen keskusteluun, niin se on täynnä moralismia ja moraalisia tavoitteita, mm -hmm. joille ei ole mitään tekemistä enää no. logiikan ja, ja poliittisia tavoitteita. ja poliittisia tavoitteita. Ja niin. useinhan se on, se on tavallaan tieteeksi naamioitua toimintaa, jonka tehtävänä on ikään kuin oikeuttaa niitä vallalla olevia niin kuin kertomuksia Kyllä. ja valtarakenteita, ei, ei, ei suinkaan niin kuin haastaa niitä. Minusta tässä täysin ilmeinen olisi se, että jos on mahdollista se että ihminen voi syntyä väärään sukupuoleen. Niin eikö olisi jotenkin uskomatonta, että hän ei voisi koskaan syntyä väärään seksuaaliidentiteettiin. Niin, esimerkiksi. Niin se, on, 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 on ristiriitaisuuksia, mutta kun ei niillä ole väliä. Ja, se, mutta sitten tässä on vielä semmoinen juttu, että uskokaa asiantuntija löpinä ja juuri tämä niin tiede ja tieteisusko, niin se, se musta niin hahmottuu hyvin samalla tavalla kuin ehkä välillä puhe, vaikka de, demokratiasta ja oikeusvaltiosta, että kun on havaittu, että jollain asialla on niin kuin tosi hyvä brändi, niin kuin tieteellä on älyttömän hyvä brändi, koska se on niin mahdollistanut ennennäkemättömän siis elintason nousun ja, ja lentokoneet ja antibiootit ja, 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 ja VC-verkosto ja siis ihan kaiken, niin tota, ja älypuhelimet, niin silloin on tosi edullista jossa pystyt naamioimaan tai esiintymään sillä tavalla, että joo, että tää, tää niin kun, niin kun, että sä oot syntynyt väärään sukupuoleen, me tiedetään, että just näin kannattaa toimia näillä, niinku, eilen keksityillä hormoneilla ja sitä rataa, niin tämä on tiedettä. E, äl, uskokaa pois. Kaikki asiantuntijat on samaa mieltä, 95 prosenttia asiantuntijoista on samaa mieltä. Ei sillä ole mitään tekemistä niin tieteellisen, tavallaan, tavallaan niin ja tieteellä... falsifioitavuuden Jum. ja sen kanssa, että, että nämä ihmiset olisivat valmiita muuttamaan niitä hypoteesejaan silloin, kun heille esitetään vastakkaisnäyttöä. Ei, ei, ei tietenkään. Siin, siinähän on, siis sen huomaa myös siitä, että jos, jos kyseenalaistaa näiden näiden ihmisten ja toimien tieteellisyyden, niin ne menee aivan mutkalle. Siis nää raivostuu ihan Kyllä. viimeiseen saakka siitä. Kuten kunnon niin. tiedemies ainakin. Niin. Mm -hmm. Mutta jos sä yrität kyseenalaistaa fyysiön, naava että se, että sun tekemä teoreettinen fysiikka, ei se oikein kuulosta tieteeltä. Niin, anything, ei välitä mitään, koska ne että se on mä tiedetä, mä. Että se oikeasti tiedettä. <si connotached> eee, <siun> <siun> niin, ja siis se, että eihän et, et, tota, <siun> tiede toimi millään konsensuksella. Sehän on, niin, on Joku i muut asiat toimivat jollain, niin mm -hmm. että päätimme kaikki olla samaa mieltä ja tappaa ne muutamat, jotka olivat eri mieltä. <laughs> Nyt niin. meillä on konsensus. <laughs> niin, äh, Nä, näin syntyy suhteellisuusteoria. <laughs> <laughs> niin, ja se, siis, että eh, ehkä normaali ihminen ei tiedä sitä, tai ta, kaikki ihmiset, että se tiedehän ei ole mikään semmoinen vaikka korruptiosta ja insentiiveistä vapaa niin kuin, paikka, mm. miss, missä niin kun, siellä tehtäisiin vain jollain niin kun, tota, jollain ihmeellisillä ihannekriteereillä sitä tiedettä, mm. että vaikka juuri näihin kysymykseen liittyvät julkaisut eivät vaikka olisi jotenkin erityisen tarkkailun tai paineen alaisia tuottamaan tietynlaisia mm. lopputulemia mm. Ja, ja estämään toisenlaisten julkaisun. Mm. Että me tiedetään, että tästä oli vähän aikaa sitten, ää, tota, muistaakseni oliko niin, että redaktoitiin yksi tämmöinen paperi, mutta tämä ehkä jostain tarkistaa vielä. Vedettiin Ni takaisin. Ää, joo, kyllä, joo. ja pahoittelut taas. <laughs> En, julkaistiin joo. ensin ja sitten otettiin pois. Joo, joo kyllä. Ja, ja nimenomaan, että se liittyy tällaiseen aktivistien painostukseen, koska se, se, osoitti jotain muuta kuin, kuin Haluttuja lopputuloksia sitä, sitä, ikään kuin virallista niinku narratiivia. Joo. Et, tai siis sitä virallista kertomusta. Kun mm. itse ah. <coughs> Eheydyin <coughs> ehe <heidytä>. ehe <coughs> ehe tästä, tästä, tuota kapulakielestä pois. Okei, no niin, olisiko se siinä? Palataanko me taas sitten ehkä viikon kuluttua tai Palataan lähi, lähitulevaisuudessa? Joo, tilatkaa viides valta ja Suomen nostatus. Tuekanavaa Patreonissa. Patreon-tukijäsenille aina kaikki videot ilman mainoksia. Patreonissa myös extra sisältöä, minkä lisäksi saat jäsenenä oikeuden kuunnella kanavaa Spotifysta. Liity jäseneksi. Suora linkki tämän videon kuvauskentässä. Nyt yrityksellesi näkyvyyttä tällä kanavalla. Klikkaa linkkiä, joka löytyy tämän videon kuvauskentästä, ja checkaa sen takaa löytyvä video. Voit ottaa meihin yhteyttä puopolo.fi-osoitteesta mainosta Puopolon tubessa alasivulta. Löydät sivun alalaidasta yhteydenottolomakkeen. Lähetä meille postia, niin me otamme sinuun yhteyttä.